Okei, mä en tähän Nikolaihin, mä en tähän. Mä en tähän. Toivottavasti. Kyllä tuo ei hee. Sen tokee, sun breiti. Mä en tähän. Sentok. Sentok ram ini. Sentok ayo lo ayo kula he dah len jo. Campaign.
en ella, ahí hubo. ¿Dónde, pandeón? ¿Dónde? Enfermer kan I gå her, Peter? Okay. Thank you.
Mai and the ham. I just got a hard car.